Hyvää iltapäivää, Tervesos yleisö. Ja te oikein paljon tervetuloa tähän päätössessioon. Minä täällä lavalla olen Pasi Pohjola, erityisasiantuntija sosiaali- ja terveysministeriöstä. Ja sanotaanko, että minä olen siellä lainassa terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Eli tämä on tällainen tuttu seurakunta täällä järjestelemässä tätä tapahtumaa. Me ollaan nyt perjantai-iltapäivässä. Kaksipäiväinen tapahtuma on viimeistä sessiota vaille. Mun toiveena on, että te olette saaneet tästä tapahtumasta paljon arvokkaita innostavia ajatuksia ja toivon, että tämä viimeinen sessio on ikään kuin sellainen kermakuorutus sen herkullisen kakun päälle, eli saatte tästä näin entistä enemmän innostavia ajatuksia mukaan viikonlopuksi ja ensi viikon ja tulevien työviikkojen antimeksi. Teema, jolla tätä sessiota nytten viedään eteenpäin, on innostus sotesta. Mä oon ollut tuolla sosiaali- ja terveysministeriössä aika paljon tämän sote-uudistuksen toimeenpanon kanssa tekemisissä, ja mä oon kiertänyt maakuntia ja käynyt siellä näissä maakuntatilaisuuksissa ja kuullut maakunnallista valmistelun tilannetta, vähän sitä ilmapiiriä ja sitten ihan niitä konkreettisia asioita, joita siellä tehdään. Muistuu yksi niistä paikoista, jota en kyllä millään muista, että mikä se oli, koska niitä oli niin paljon ja se oli kohtalaisen intensiivistä, mutta siellä oli tällainen 6-7 valtion virkamiehen, eri ministeriöiden edustajien ja paikallisten muutosjohtajien paneeli. Ja sitten session puheenjohtaja kysyi paneelilta, että minkälaisella fiiliksellä te olette tästä sotesta? Ja vastaukset oli aika lailla yhtäläiset jokaisella, että välillä on todella innostunut ja välillä tuntuu siltä, että tekisi mieli repiä hiukset päästä. Mä luulen, että meidän session jäsenet tässä on ehkä vähän kokenut samanlaisia ja voisin veikkailla, että jotain sen tyyppistä on saattanut ihan teidänkin päissänne siellä arjen tiimellyksessä sellaisia myllerryksiä olla. Mutta mä oikeastaan tämän session teeman mukaisesti haluaisinkin kysyä teiltä, että kuinka moni teistä on oikeasti innostunut sotesta? Käsi ylös, ketkä on. On sentään jotkut innostuneita. Ei ole tämä ihan onnistunut kaikkea innostusta ja kiinnostusta kaapimaan pois sieltä ajatuksista. Toivottavasti tämän session jälkeen ehkä on taas jotain, millä jaksaa eteenpäin. No, meillä täällä mä luulen, että meidän puhujat täällä on innostuneita, ainakin jos katsoo, että millä tavalla he ovat olleet mukana tässä sote-uudistuksen valmistelussa ja toimeenpanossa. Esimerkiksi Anna-Maria Ahosen nimeä, kun katsoo, tai katsoo näitä valmisteluryhmiä tuolla Kanta-Hämeessä, niin se on melkein jokaisessa ryhmästä löytyy Anna-Marin nimi, että kyllä se ainakin jonkunnäköistä innostumista ja sitoutumista kertoo. Ja Timon kanssa me ollaan muun muassa ministeriön erilaisissa ryhmissä tavattu useastikin ja käyty keskusteluja ja kyllä Timon tekemisestä ja siitä, millä tavalla hän on vienyt asiaa eteenpäin täällä Uudellamaalla, niin kyllä siitä selkeä vahva innostus ja tekemisen halu paistaa läpi. No, innostus sotesta. Session alaotsikko, uudet toimintatavat sote- ja maakuntauudistuksessa. Silloin kun on intoa, silloin on myös intoa tehdä asioita uudella tavalla. Ja uudistus on aina sellainen paikka, missä asioita voidaan tehdä uudella tavalla. Se on uudella tavalla tekemisen mahdollisuus. Jos me ajatellaan nyt tätä uudistusta, josta näilläkin päivillä tai tämänkin päivän eri sessioissa on puhuttu paljon, niin
niin muutama sellainen asia, jossa se uudella tavalla tekemisen mahdollisuus tulee todella vahvasti esille. Maakunnista tulee sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestäjiä. Ja se järjestämisen tehtävä, se rooli, se on jotain sellaista, mitä välttämättä ihan niin kuin nykypäivänä normaalissa palvelutuotannossa ei tehdä. Se antaa uudenlaisia tekemisen tapoja. Järjestäjä ohjaa, suunnittelee, hallinnoi sitä maakunnan palveluiden kokonaisuutta, miettii, millä tavalla se palvelee kaikista parhaiten niiden kansalaisten, omien asukkaittensa tarpeita. Miten asukkaat saavat palvelunsa, mistä ja kuinka hyvin. Sitten tietysti eihän mitään palveluita tehdä, ellei siellä ole ihmisiä tekemässä niitä töitä. Uudistus ei muuta sitä millään tavalla, etteikö tarvittaisi laajaa sankkaa joukkoa sote-alan ammattilaisia, jotka siellä arjen tilanteessa, asiakkaiden kanssa tapahtuvissa kohtaamisissa tekee sitä hyvää työtä, on se taho, joka oikeasti toteuttaa sen palvelun, tekee siitä sen asiakaslähtöisen tarpeeseen vastaavan palvelun. Ja siellä tietysti on todella suuret mahdollisuudet uudistaa toimintaa. Tiedän, että tässä valinnanvapaus askarruttaa, mitä sen kanssa käy, häviääkö palvelut, pirstaloituuko kaikki, tuleeko hirveä sekasorto. Järjestäjä pystyy huolehtimaan siitä, että hommat pysyvät kasassa, ja siellä tuotannossa voidaan miettiä, miten tätä tehdään paremmin, miten tehdään yhteistyössä. Jatkossa maakunnan liikelaitoksella tulee olemaan iso joukko, melkein kokonaan sosiaalipalvelut ja iso osa terveydenhuoltoa, kaikki, mitkä ei mene sinne sote-keskuksiin, joissa voidaan miettiä uudenlaisia tapoja tehdä asioita yhdessä paremmin yhteistyössä. Eli tietyllä tavalla tämä on myös mahdollisuus miettiä, kuinka palveluita sovitetaan uudella tavalla yhteen ja miten tehdään yhteistyötä muiden ammattilaisten kanssa. Ja tietysti, jos ei tämä asia ratkea ihan sillä tavalla, että se lähtee niin kuin tuosta heti, kun 2019 hommat lähtee uudella tavalla käyntiin, niin kyllä sieltä sitten sitä uutta osaamista ja nuorta tulee, jotka tulee sinne antamaan vähän uudenlaisia ideoita. Mä tiedän, että esimerkiksi Helsingin yliopistossa mietitään jo yhteistä koulutusohjelmaa ja vahvaa yhteistyötä sosiaali- ja terveydenhuollon koulutuksen välillä. Eli tietyllä tavalla tällä hetkellä eletään sellaisessa ajassa, tässä mä lainaan ympäristöministeriön virkamiestä Saku Härköstä, että meillä on samoilla työmarkkinoilla sekä sähköpostien printtaajat ja sisäpipojengi. Ja tämä sisäpipojengi tulee ja varmaankin jossain vaiheessa sitten tuo, jos ei muuten, niin koulutuksen kautta tällaisia uudenlaisia ajatuksia sinne teidän yhteisöön, työelämään, ja te kaikki voitte olla yhdessä mukana tekemään sitä ihan käytännön tason, toiminnan tason uudistusta. Mutta tämä nyt oikeastaan tästä sotesta, näin niin kuin omasta puolestani. Tiedän, että sekä Kanta-Hämeessä että Uudellamaalla mietitään, miten asioita tehdään uudella tavalla, miten tätä uudistusta viedään eteenpäin ja millä tavalla ikään kuin se innostus pidetään yllä, mutta samalla mietitään niitä uusia toimintatapoja, joilla sitten tulevaisuudessa ne palvelut tuotetaan niin, että ne vastaa asiakkaiden tarpeita, ovat sellaisia, joita asiakkaat haluavat käyttää, jotka ovat tehokkaita, toimivia ja laadukkaita. Ja tässä vaiheessa siirränkin itse puheenvuoron Uudenmaan sote-muutosjohtaja Timo Aronkydölle. Ja Timo, ole hyvä. Kiitos. Kiitos hyvästä alustuksesta. Ja tuossa lukee 10 minuuttia, pitää laittaa 15 minuuttia.
hyvät perjantai-illan soteaktiivit, koska voi innostua siitä, että on perjantai ja ulkona paistaa aurinko, ja kun täältä tunnin päästä pääsette, niin voitte nauttia ensimmäisestä kevätpäivästä, tai melkein voi sanoa kesäpäivästä, ja innostua siitä. Nyt voi melkein sanoa, että kun tätä sote-muutosjohtajahommaa on tehnyt 4 kuukautta, niin olen ollut enimmäkseen innostunut, mutta täytyy myöntää, että joinain päivinä olen ollut täysin lyöty. Ja nyt semmoinen oireyhtymä on kuin psykodyyninen tila, että mennään niin kuin näin, niin se kuuluu ilmeisesti tähän, mutta pääsääntöisesti olen ollut innostunut. Ja ensimmäinen tämmöinen julkinen esiintyminen oli maakuntaparlamentissa tuossa joulukuun alussa, jossa just valintani jälkeen niin esitteli maakuntaparlamentille sen aikuista Uudenmaan sote-muutostilannetta, jota oli siis tehty 2 vuorokautta aikaisemmin, tai 2 vuorokautta oli tehty sitä uutta muutosprosessia. Ja mä muistan, kun tuossa istui maakuntajohtaja Ossi Savolainen, se kuiskasi mulle, että puhun niille jotain Alma-Atan julistuksesta ja kansanterveystyöstä ja siitä, että miten tällä uudistuksella voidaan aidosti kehittää suomalaista terveydenhuoltoa ja sosiaalihuoltoa, nimenomaan nyt ajatuksena integraatio ja ammattilaisten parempi työskentely uusissa olosuhteissa ja tiimivastuu, vallan ja vastuun siirtäminen tiimeille, johtamisen byrokratian vähentäminen ja niin edespäin. Nämähän on ne, mitä me haetaan. Ja en mä osannut kyllä silloin sanoa paljon mitään. Mä en muista, on täällä joku paikalla, jotka silloinkin oli, mutta nyt mä oon vähän kehittynyt 4 kuukaudessa. Ja itse asiassa innostuu siitä, kun saa tehdä jotain uutta, ja innostuu siitä, kun oppii. Ja jos me ajatellaan, mitä me Uudellamaalla ollaan tekemässä, me ollaan tekemässä turvallista uutta palvelujärjestelmää, sitten tässä yhteydessä tehdään maakuntauudistusta, mutta ennen kaikkea me ollaan tekemässä sote-tuotantokausi 4, joka päättyy sitten tähän, että me saadaan uusi palvelujärjestelmä, jossa on tiettyjä loogisia elementtejä, jotka on maailmaltakin. Tuottajan ja järjestäjän erottaminen, valinnanvapautta, yksikanavainen tai ainakin yksikanavaisempi rahoitusjärjestelmä ja niin edespäin. Muutama sana niistä tästä seuraavan runsaan 10 minuutin aikana, mutta suomalainen järjestelmä on kohtalaisen hyvä. Tämä data on 1750-luvulta Hollannista, eli ennen valtion rahat meni sodankäyntiin ja tänä päivänä niin yhteiskunta käyttää omat voimavaransa aika pitkälti sosiaaliturvaan. Tämä on laajennettu sosiaaliturvaa, eli koulutusta ja asumiseen liittyviä kysymyksiä ja niin edespäin. Eli ollaanhan me viimeisen 200 vuoden aikana menty oikeaan suuntaan. Miksi tarvitaan tällainen massiivinen muutosjärjestelmä, joka on maailman, sanotaan nyt, 50 parhaan järjestelmän joukossa? No, siihen voi löytää montakin syytä, mutta ne syyt, joita te olette tänäänkin pohtineet, niin on itse asiassa 2 tämmöisestä driverista lähtöisin. Se on ikääntyminen ja teknologia. Ikääntyminen edellyttää meitä, että me teemme palvelujärjestelmän palvelut eri tavalla, ja teknologia taas huonoimmillaan se aiheuttaa kustannuksia, joihin meillä ei ole varaa, ja parhaimmillaan se parantaa palvelujärjestelmää niin, että me selviämme niillä voimavaroilla, jotka meillä tähän sosiaali- ja terveydenhuoltoon ollaan ohjaamassa. Mehän ei olla tekemässä mitään uudistusta säästöjen takia. Siis Uudenmaan sote-uudistus, meillä ei ole mitään tarkoitusta säästää rahaa. Se on huomattava, vaan Uudenmaan sote-uudistuksessa tullaan käyttämään se raha ja ne voimavarat, jotka meillä valtuustot, meille tuleva maakuntavaltuusto meille antaa, ja meidän täytyy myös turvata tietysti kilpailukyky muihin maakuntiin ja turvata ne voimavarat, eli emme ole mitenkään säästöhanketta tekemässä. Nyt kun kuuntelee tämän hankkeen etenemistä eri maakunnissa ja Suomessa, niin näitä haittavaikutuksia, niitä aina esitellään. Tässä on isorokkorokotus lehmärokolla 1700-luvulla, ja huomaatte, että kun rokotus on annettu, niin kauhean
kauhean monia eri haittavaikutuksia siellä ihmisillä on. Kaikilla muutoksilla on haittavaikutuksia, mutta kun ne tehdään oikein, niin ne haittavaikutukset on vähäisempiä kuin ne hyödyt, jotka sillä saavutetaan. Tämä keskustelu esimerkiksi meidän siirtymäajoista ja niin edespäin, ne on meidän riskinhallintaa ja ne on haittavaikutusten välttämistä, riskinhallintaa ja haittavaikutusten välttämistä. Tässä on eilen mulle lähetettiin tämmöinen PowerPoint jostain konsulttifirmasta. Ne oli tutkinut sitä, että minkälainen mielikuva sote- ja maakuntauudistuksesta on meidän ammattilaisilla. Ja siellä oli 3400 sosiaali, 3400 perusterveydenhuolto ja 3400 erikoissairaanhoidon ammattilaista vastaamassa. Ja heitä pyydettiin esittämään kuvaa, mikä kuvaa tulevaa sosiaali- ja terveydenhuollon järjestelmää mielikuvana, niin kuva oli labyrintti. Se ei ollut yhdessä tekeminen, eikä se ollut turvallinen leijonaemo, tai toi on kyllä leijonaisä, mutta eikä se ollut teknologia, digitalisaatio, eikä löytynyt timanttiakaan, vaan löytyi labyrintti. Ja nyt tämän muutosjohtamisen tärkein tehtävä on ilmeisesti avata tietä tuolta labyrintin alkuosasta sinne labyrintin päähän niin, että meidän järjestelmä toimii silloinkin, kuin tapahtui se suurin muutos, eli tuossa 18-19 vuoden vaihteessa. Ja tässä on meidän kattopaperi, meidän projektin tämmöinen ihan makrotason suunnitelma, ja maakuntahan käynnistyy, tuossa näette jo, me olemme ajatelleet maakunta Y-tunnus, maakunta väliaikainen toimielin ja niin edespäin käynnistyy vasta lokakuun alussa. Itse asiassa syyskuun puolivälissä plus miinus 2 viikkoa. Silloin tulee väliaikainen toimielin, maakunta käynnistyy. Sitten tämän vuoden lopussa meillä on maakunnassa töissä muutamia kymmeniä satoja ihmisiä. Tuossa ensi vuonna valitaan, 18 vuoden tammikuussa valitaan maakuntavaltuusto pressavaalien yhteydessä. Silloin meillä maakunnassa on töissä pari-kolme sataa ehkä, loppuvuonna maakuntavaltuusto, poliittinen järjestelmä. Siis nythän tähän 18 vuoden aikana ihmiset on töissä kunnissa ja kuntayhtymissä. Mutta meidän maakunnassa on töissä ehkä loppuvuonna 1000 ihmistä siten, että suurin osa heistä on puolipäiväisiä maakunnassa ja loput siellä entisessä omassa työpaikassaan. Ja sitten 1.1.2019 tämän koneen alle siirtyy 58 326 työntekijää ja vähän yli 6 miljardia euroa budjettivastuuta näille poliitikoille, jotka sitä johtaa. Ja sen jälkeen meillä on maakunta toiminnassa ja turvallisesti oppivana organisaationa uudistaa itseään. Huom. Jatkuvuus täytyy turvata, mutta pitää myöskin koko ajan ajatella, että tämä organisaatio lähtee kehittämään itseään. Ja kun tuolla ylhäällä näette asiakasnäkökulman, se on se, johon keskitymme 19. Tällä hetkellä meillä on hyvä tahto, yhteinen tahto, ja 18-19 vuoden vaihteessa jatkuvuus, ja sitten 19 niin yksikanavainen rahoitus tai vähän sinne päin. Järjestäjä ohjaa euron vaikuttavimpaan hyvinvointipalveluun. Sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujärjestelmä on integroitu niin paljon ja niin pitkälti, kun se palvelujärjestelmä myös on mahdollista. Valinnanvapaus toimii niiden palvelujen osalta, joissa sen kannattaa toimia. Ja ne muut reunaehdot, jotka hallitus tähän nyt kippaa, niin ne sitten, niitä viedään eteenpäin niin, että me esittelemme järkevimmän tavan Uudellamaalla toimia. Jos Uusimaa tulee olemaan noin Viron kokoinen julkinen toimija, niin ei ole varaa epäonnistua. Jos Viron kokoinen valtiollinen toimija menee mettään, niin siinä menee aika paljon metsää kumoon ennen kuin se pysähtyy se organisaatio ja se vaarantaa ihmisten perusturvaa. Niin kuin näette, niin tämä logiikka perustuu siihen, että järjestäjä ja tuottaja erotetaan. Maailmalla kokemukset järjestäjä ja tuottajan välisestä erottamisesta ovat olleet hyödyllisiä asiakkaiden, potilaiden näkökulmasta, palvelun laadun, saatavuuden näkökulmasta, noin ylipäätänsä. Tila- ja tuottajamallit ovat olleet liian simppeleitä,
tässä joudumme rakentamaan ihan uudenlaisen järjestäjätoiminnan, jollaista aikaisemmin Suomessa ei ole ollut. Ja sitä mietitään sekä kansallisella tasolla maakunnissa, että sitä mietitään erilaisissa think tankeissa eri puolilla. Ja se periaate sinällänsä on, että järjestäjä vastaa sosiaali- ja terveyspolitiikasta, järjestäjä mittaa alueensa terveyden ja hyvinvoinnin tilaa väestön keskuudessa, väestön tasolla, väestöryhmien tasolla, ja sitten tämän mittauksen perusteella tietää, miten palvelujärjestelmän pitää parantaa eri väestöryhmien terveyttä. Eli tässä haetaan semmoista hyvin loogista viitekehystä tähän järjestäjään. Sitten meillä on tulossa erilaisia uusia ratkaisuja. Henkilökohtainen budjetti, asiakassetelit ja valinnanvapaus. Nyt Uudellamaalla olemme tarkastelleet tätä tilannetta niin, että meidän velvollisuus on antaa kaikille toimijoille yhtenevät mahdollisuudet pärjätä tässä tulevassa tuottajaekosysteemissä. Se tarkoittaa silloin sitä, että julkisesti nyt tuotettu toiminto niin niiltä osin kehittyy siihen suuntaan, kun hallitus päättää ja hallituslinjaukset on, eikä me aseteta mitenkään kyseenalaiseksi, mikä on tiettyjen perspektiivien läpi katsottuna tarkoituksenmukaista, parempaa tai muuta. Teemme projektia niin reunaehtoineen, kun se on annettu, ja katsomme tulevaisuuteen niin, että me onnistumme sen palvelujärjestelmän kehittämisessä, että se on parempi kuin tänään. Se tarkoittaa sitten sitä, että julkisesti omistettu toiminto, jossa nyt on tämänhetkisen ehdotuksen mukaan on yhtiöittämisvelvollisuuksia, niin Uudellamaalla olemme tarkastelleet sitä niin, että meidän pitää antaa organisaatiolle riittävä siirtymäaika, jolloin organisaatiot voi itse kehittää ja kehittyä siihen tilanteeseen, että heillä on mahdollisuus pärjätä minkälaisessa ympäristössä tahansa, ja sitten se on vain heistä kiinni. Tässä järjestelmässään tuottajat erotetaan järjestäjästä. Järjestäjä katsoo, että euro menee sinne, missä se tuottaa eniten hyvinvointihyötyä. Ja tuottaja sitten tarjoaa sitä palvelua asiakkaille, potilaille, ja menestyy, jos se asiakashyöty ja potilashyöty on sillä tasolla, että se menestyy. Ja on kuitenkin huomattava, että suurin osa järjestelmää on edelleen siellä julkisesti omistetun liikelaitoksen puolella ja on viranomaistoimintaa. Mutta tässä avataan ikään kuin mahdollisuus kustannusvaikuttavalle toimijalle keksiä uusia ratkaisuja. Ja nyt kun kaikki ei usko tätä, mitä mä puhun, niin mä otin tässä esimerkin palvelulupauksesta ja henkilökohtaisesta budjetista. Mä en mene näihin eri malleihin niin tarkkaan, koska te löydätte STM-sivuilta erilaisia esityksiä siitä, miten näitä tullaan nyt tämän esityksen mukaan, siis ehdotuksen mukaan, joka nyt on viemään eteenpäin. Sehän saattaa vielä muuttua matkan varrella. Ensi tiistaina tullaan antamaan hallituksen esitys eduskunnalle. Valinnanvapauslaki menee ensi keskiviikkona eduskuntaan, sitten me tiedämme vielä lisää. Ja mikäli siellä on tämmöinen henkilökohtaisen budjetin avaus kuin tässä, niin tämä avaa hyvin sitä, että minkälaiset mahdollisuudet meillä on tässä kehittää tätä maailmaa asiakaslähtöisesti ja niin, että vanha ihminen saa parempia palveluita tulevaisuudessa. Ja sitten me kaikki innostutaan vähän tästä. No niin, vanha ihminen muuttaa asumaan hyvissä ajoin avun äärelle, sellaiseen asuntoon, jossa hän pystyy elämään elämänsä loppuun asti. Palvelut tulee kotiin räätälöidysti ja digitaalisia ratkaisuja hoidunnetaan eri tavalla. Nykyjärjestelmässä tämä ei onnistu, koska nykyjärjestelmässä tarjotaan kaikille samanlaista hoivapakettia. Yksi paketti sopii kaikille. Tässä järjestelmässä tarjotaan ihmiselle räätälöityä palvelua. No niin, sitten ei saakaan 50 000 euron hoivaa,
josta asiakas maksaa 12 tonnia vuosi eläkkeestänsä ja vuokraakin sieltä menee, vaan asiakas saa henkilökohtaisen budjetin, jota hän käyttää sitten siihen palveluun, jonka hän saa sieltä siitä yksiköstä, on se julkinen, yksityinen tai kolmannen sektorin omistama yksikkö, ja sitten palvelut räätälöidään sen budjetin perusteella, siellä asiakas saa hoivaa, saa asumista, saa muuta palveluja, kaikki perustuu tehtyyn päätökseen, ja budjettiin voi saada lisää rahaa. Ja nyt kun aika on loppu, niin loput löytyy meidän blogeista. Uusimaa on todella aktiivinen somessa, eli käykää siellä. Ja siinä on kaksi muutosjohtajaa. Toiselta jo tukka lähtenyt ja toiselle vielä vähän on päässä, mutta toinen tulikin valtioneuvoston linnasta ja toinen tuli Vantaalta. Kiitoksia. Kiitos paljon, Timo. Nyt annan tästä suoraan puheenvuoron Anna-Mari Ahoselle. Kanta-Hämeestä siellä Hämeen liiton maakuntajohtajana ja muutoksessa monella tavalla mukana eri ryhmissä. Ja ymmärsin, nyt on väliaikaisen toimielimenkin nimet linjattu ja löysin sieltä sinunkin nimesi tästä listasta. Ole hyvä. Joo, kiitos Pasi. Ja tervehdys kaikille kuulijoille. Terveiset sieltä Kanta-Hämeestä. Mä ajattelin itse puhua johtamisen kannalta, johtamisen näkökulmasta ja sitten jossain määrin itsensä johtamisen näkökulmasta mahdollisimman käytännönläheisesti. Muutama hajanainen ajatus tässä teille epäilemättä hyvän paripäiväisen päätteeksi. Jos muuten alkaa näyttää siltä, että mulla on omassa henkilökohtaisessa sotessa jotakin häikkää, niin se johtuu siitä, että antenni koko ajan juuttuu tänne nutturaan, niin tämä on pelkästään tekninen ongelma. Mutta tosiaan tämmöisen valmius- ja varautumisajatteluun kuuluvalla tavalla, niin musta on mukava aina ensin muodostaa vähän tilannekuvaa siitä, että missä mennään. Ja jos tilannekuva ajattelee tämänhetkisen tilanteen osalta, niin itse asiassa erittäin hankalaa olisi innostua tai tuntuu, että siinä ei olisi mitään järkeä. Kyseessä on kuitenkin Suomen kautta aikain todennäköisesti suurin yhteiskunnallinen murros. Edellinen vastaava taisi olla silloin 1860-luvulla ja sekin päättyi nälkävuosiin. Ja sitten tämä aikataulu on lähtökohtaisesti mahdoton, niin kuin hyvin tiedätte. Kukaan meistä ei tiedä, missä sijaitsee oman työtuolin paikka silloin vuoden 19 alussa. Valtakunnan tasolla kaiken aikaa tässä valmistelussa on käyty sitä poliittista linjakeskustelua samaan aikaan, kun me siellä alueilla ja paikallisesti sorvataan detaliikkaa. Ja aika usein se tilanne on vielä ollut se, että ollaan huomattu, että mehän ollaan edellä sitä lainsäätäjää taikka hallituksen muita valmistelijoita niin kuin sen oman valmistelumme kanssa. Ja se on muuten todella säikähdyttävä tilanne, kun huomaa, että herran aika me edustetaan jopa niin kuin tämmöistä edelläkävijyyttä tässä maassa. Lainvalmistelu on ollut ihan poikkeuksellisen avointa. Esimerkiksi tämän vapaa-valinnan suhteen, en tiedä onko koskaan tai tosi harvoin näin raffia niin kuin luonnosta heitetty ikään kuin raadeltavaksi. Ja se on ollut aivan tietoista, mutta se on ollut niin kuin sellaista, johon tässä maassa ei ole totuttu, ja se on herättänyt sitä ymmärrettävästi hermostusta. Ja tästä tilannekuvasta, jos yhteenvetoa vetää, niin siteeraan meidän maakunnan muutosjohtaja Matti Lipsasta, jolla on tapana sanoa, että tämä tilanne vaatii siis tällaista lähes epäinhimillistä epävarmuuden sietokykyä meiltä kaikilta. Ja johtamisen kannalta se tarkoittaa niin kuin erittäin hankalaa kovaa vaikeuskerrointa ja tähän liittyy tietysti vielä sellainen pidempi aikainen haaste, että kun me ollaan erilaisin niin kuin pitkän aikajänteen kuluessa tehdyin päätöksiin niin kuin jähmetetty omaa kansallista tilannettamme ja ajauduttu taloudellisiin hankaluuksiin ja niukkuuteen, niin ja tavoitteena tietenkin kääntää se julkisen talouden kurssi kokonaan toiseksi. Ja se ei tapahdu yksinkertaisilla päätöksillä, se ongelma on niin kompleksinen. Niin tämä tuottaa todella, todella hankalan yhtälön. Mutta että se on juuri se, mikä mua tässä on innostanut, ja sen takia on tosi niin kuin mielissäni tästä kutsusta tänne tänään. Kiitos THL:lle, että tämä muutos on niin kuin lähes mahdoton, mutta mä ajattelen, että jos me onnistutaan, niin me selvitään ja haluan yrittää. Ihan niin kuin toi Pasi tuossa alkuun sanoi, niin jos me lähdettäisiin ratkoon vaikka siellä talouden puolella tätä ongelmaa myöhemmin sitten juustohöylän kanssa, niin kyllä se on aika kevyt ase verrattuna siihen, että
että kerta kaikkiaan on niin kuin uusi ovi auki ja me saadaan räjäyttää vanha ja rakentaa uutta. No sitten johtamisen välineistä. Mun mielestä erityisen mielenkiintoista on, että tässä suuressa muutoksessa erittäin iso osa tämän muutoksen johtamisesta on ajateltu tapahtuvan verkostojohtamisen keinoilla. Itse asiassa koko tähän astinen tämä vapaaehtoinen esivalmistelu on perustunut ihan puhtaasti maakuntien sisäisiin ja ulkoisiin verkostoihin ja valtavan suuren joukon niin kuin oman työn ohella tekemään työmäärään. Ja siis verkostojohtaminen on tosi mukavaa, mä tykkään siitä, mutta se on sikäli mielenkiintoinen laji, että siitä puuttuu suora toimivalta ja johtajan direktio-oikeus tekijöihin nähden, eli meillä on niin kuin vaikuttamismahdollisuus, mutta ei tippaakaan määräysvaltaa. Ja no niin, nyt tämä tapahtui taas. Eli tosiaan niin verkostoa ei voi määrätä, niin kuin me hyvin tiedetään, ja sitä voi vain yrittää houkutella ja mahdollisimman väkevästi motivoida. Eli yhtä vaikeaa lähes kuin lapsen kasvatus. Ja pahimmillaan, niin kuin tuossa kuvassa näkyy, niin se on sen tyyppistä touhua, että on kuin, niin kuin Sven Tuuvan kanssa asioisit, että kun sä käsket oikeaan, niin hän kääntyy vasempaan. Ja silloin ei niin kuin missään tapauksessa pidä käskeä, vaan jollain muulla tapaa täytyy saada ne liikkeet aikaiseksi. Ja verkostojohtamisen vaihe jatkuu useissa maakunnissa edelleen koko sen väliaikaisen valmistelutoimielimen ajan. Eli itse asiassa vasta ensi vuonna näihin aikoihin tai hiukan ennen aletaan sitten takoa maakunnissa päätöksiä maakuntavaltuustojen ja hallitusten suoran toimivallan kautta. No sitten muutama sana tunteista ja johtamisesta. Ja naapurimaakunnistakin kuuluu viestiä siitä, että tämä muutosjohtaminen on ollut aika vahvasti tiimihommaa sitten siellä tekijöiden kesken maakunnissa sisällä. Ja kyllä meilläkin se henki on sen tyyppinen, että vaihdetaan viestiä vielä aika erikoisina vuorokauden aikoina. Ja ollaan oltu välillä kuin yhtä suurta perhettä hyvässä ja pahassa. Ja välillä porukalla riemuita jotakin voittoa ja välillä sitten taas vähän ventiloidaan yhdessä, kun on tullut tappioita, niin kuin tuossa toi Timokin sanoi. Mutta vahvasti on oltu niin kuin ihmisiä tämän ammattilaisuuden ohella. Ja mä uskon, että se on ainakin meillä ollut se, joka, ja itselläni ihan varmasti ollut se, joka on ollut niin kuin koko homman suola ja auttanut jaksamaan tässä hässäkässä. Tämmöinen kumppanuuden kokemus. Ja johtajana mun tehtävä on tietenkin huolehtia siitä, että koko joukkueen energiataso säilyy hyvänä. Ja silloin, kun on oikein tiukka paikka, niin silloin se on niin kuin oltava erityisen korkea se energiataso. Ja sitten taas mun täytyy huolehtia siitä, että heti kun tulee suvantovaihe, niin väki lepää. Tavalla tai toisella vetää hiukan taaksepäin. Ja tämä vauhti on ollut niin kova tässä muutoksessa, että moni on jossakin kohtaa erehtynyt luulemaan tätä jollain tapaa niin kuin sprintiksi. Vaikka tämä on ehdottomasti sen pitkäaikaisuuden vuoksi maraton. Ja sen takia tämä voimien jako on tärkeä. Eli täytyy muistaa levätä ja pitää niin kuin siitä huolta. Mutta siis tuossa miettii sitä, että innostuako vaiko eikö, niin suoraan sanottuna tämä on niin kova homma ja niin kova haaste, niin vaikea tilanne, että tässä ei niin kuin auta mikään muu kuin innostuminen. Että eihän tästä ei selvitä muuten. Ja kyllä me ollaan Kanta-Hämeessä muutoksentekijät monta kertaa toisille me sanottu, että tämä on takuulla sellainen vaihe meidän työuralla, mikä me aina muistetaan. Ja tätä on mukava sitten myöhemmin ajatella. Ja me ollaan oltu innostuneita siitä, että päästään rakentamaan tämmöinen uuden ajan aluehallinto ja sitten aivan niin kuin uuden tyyppinen innovatiivinen terveyden ja hyvinvoinnin apparaatti. Mutta eihän se niin kuin missään tapauksessa riitä, että me johtajat innostutaan, vaan sehän on tärkeää, että me saadaan ne joukot mukaan. Ja nyt maakuntiin siirtyy työntekijöitä hyvin erilaisista työkulttuureista. Ja tämän takia ne johtamisen haasteet säilyy kyllä kovina vielä pitkään sen jälkeenkin, kun nämä uudet maakunnat on rakentuneet. Joku työntekijä on saattanut aiemman työuransa aikana työskennellä tämmöisissä hyvinkin niin kuin normatiivisissa tehtävissä ja on tottunut kovaan sääntelyyn ja valvontaan ja sen tyyppinen orientaatio tuntuu turvalliselta. Sitten joku on ollut ehkä yhden ja saman organisaation palveluksessa vuosikymmenet, jopa saattanut tehdä samaa tehtävää. Ja tästä sakista meidän täytyy saada niin kuin irti semmoinen mahdollistava asenne. Ja etenkin, kun kuitenkin me kaikki tiedetään se, että jokaista loppujen lopuksi hirvittää sitten viime kädessä se oma kohtalo tässä muutoksen ryskeessä. Mutta työnteon puitteillakin on merkitystä. Tämmöinen innostava työkulttuuri rakentuu monista tekijöistä. Ja mä itse olen saanut tilaisuuden vierailla muutaman kerran tuolla Pirkanmaan liitossa. Ja siinä on musta mainio käytännön esimerkki siitä, että miten rakennetaan työkulttuuria niin kuin työtilojen kautta. Siellä
Tammerkosken varren erässä vanhassa teollisuuskiinteistössä on nyt heille korjatut tilat, ja siihen rinnalle tai samaan yhteyteen tuli sitten muutama muukin tamperelaisorganisaatio. Ne ei ole vanhaa koppikonttoria, ei ole vanhaa avokonttoria, vaan tämmöinen uuden ajan monitoimitila tai monitilaratkaisu. Ja itse niin kuin ilahduttaa siinä tamperelaisten tilaratkaisussa kaksi asiaa. Toinen on se, että se tilojen käyttö, se perustuu niin kuin tehtävien hierarkiaan, eikä niiden henkilöiden hierarkiaan. Ja toinen oli se, että siinä todella on niin kuin monta organisaatiota yhdessä. Ja tämmöisessä vanhassa maailmassa, siinä parhaassa koskimaisemassa, olisivat ilman muuta sijainneet ylimmän johdon työhuoneet, mutta tamperelaisilla siinä kohdassa on kapakka, eli tällainen koko sakin yhteinen tauko ja kahvitila. Et tämän tyyppistä ajattelua ajateltiin meilläkin tehdä, ja me perustetaan malliksi mun huoneeseeni tämmöinen muutospääoma ja johtokeskus kesällä, ja sinne mahtuu mun lisäkseni helposti muitakin ihmisiä. Mutta tämmöinen niin kuin mahdollistava myönteinen ajattelutapa, se täytyy onnistua tartuttamaan väkeen. Ja nyt tämä vapaa-valinta erityisesti mietityttää varmasti kaikki me tässä kovasti, ne jotka eivät ole asiassa sisällä, mutta että kaikki me muut mietitään, että mitä sieltä ensi viikolla on tulossa. Ajattelen, että tämän vapaa-valinnan lainsäädännön myötä tämä markkinaan meneminen ja sitten toisaalta se samanaikainen talouden sopeuttaminen, joka meillä melkein kaikilla on edessä, niin nehän on tunnetusti niin kuin yhdistettynä siis lähes tekemätön paikka. Mutta että vain melkein. Et kyllä tällaisessa lähes tekemättömässä paikassa, niin se ei kyllä riitä, että sen paremmin yksittäiset ihmiset kuin sitten organisaatiotkaan suojautuisi vähän niin kuin muumit pyrstötähdeltä ja rakentaisi muuria ympärillensä ja pyrkisi torjuntavoittoihin. Että kyllä silloin ei voi tosiaan suuria voittoja saavuttaa, vaan että kannattaa varmaan mieluummin murtautua sitä tilanteesta ulos ja yritetään löytää niitä mahdollisuuksia rakentaa jotakin ihan uutta. No mä en ketään nyt siitä rohkene lähteä neuvomaan, että kuinka itse kukin tämän taikatempun sitten tekee, mutta meidän oman organisaation kohdalta varmaan toimitaan niin, että pohjalle hankitaan tämmöinen tarkka yhteinen tilannekuva ja huolehditaan siitä, että alusta alkaen se perustuu tiedolla johtamiseen tämä työ. Ja sitten toisaalta niin kuin yksittäisten ihmisten kannalta mä olen sitä yrittänyt muistuttaa, että yksittäisten työntekijöiden siellä muutoksen keskellä olevien henkilöiden kannalta tämmöinen tiedon hankinta siitä muutoksesta ja sen oman muutospolun aktiivinen suunnittelu, se on ihan takuulla niin kuin paras konsti hallita sitä tilannetta. Eli tällaista uhriutumista kannattaa jokaisen välttää ja yrittää vaikuttaa siihen omaan muutospolkuun. Ei se muutos ei mulle tapahdu, vaan että mä olen tekemässä sitä hommaa. Ja vaikuttamisen mahdollisuudet tokikin vaihtelee, mutta kyllähän jokainen pystyy ainakin siihen vaikuttamaan, että kuinka mä tämän koen. Vähintään voi työstää sitä omaa ajatteluansa. Ja tässä on kysymys miljardeista euroista, mutta samalla on kysymys siis erilaista kokemuksellisuudesta ja yksittäisten ihmisten tunteista ja ajatuksista. Ja onnistumisen kannalta nämä on aivan yhtä tärkeitä. Ja mä lopettelen sellaiseen ajatukseen. Meillä oli 90-luvulla Suomen esteratsastusmaajoukkueen päävalmentaja, tämmöinen hollantilainen kaveri kuin Jos Lansing, ja hänellä oli tuo kuvassa näkyvä ajatus oman työnsä, johtamistyönsä, sen valmentamistyönsä johtotähtenä, että jos sä innostut, niin sä onnistut, ja jos onnistut, niin innostut. Tämä on tämmöinen ajattelutapa, mitä voi kyllä lämpimästi muissakin lajeissa suositella kuin esteratsastuksessa. Ja samoin mä oon ihailusta sen Rovion tiimin asennetta, jolla he suhtautuivat voittoihin, tappioihin. Mä en tiedä, mikä on tällä hetkellä tilanne, mutta silloin loistoaikoina. Muistatte nämä Angry Birds-miehet niissä punaisissa huppareissa, ja tappion hetkellä he nauttivat champagnea, ja sitten kun tuli voittoja, niin silloin heille riitti olut. Voitothan palkitsee niin kuin itsessään, mutta silloin kun meillä menee kehnosti, niin se on älyttömän tärkeää, että lääkitään niin kuin itseämme ja toisiamme, ja mä uskon, että meidänkin kannattaa siihen tässä kiinnittää huomiota, että tässä on vielä pitkä matka valmiiseen maakuntaan ja valmiiseen sote-järjestelmään. Mutta siis en mä muuta evästystä, kun haluaisin sanoa teille kaikille, että vaalikaa sitä tähän muutokseen liittyvää niin kuin intoa ja tarmoa kynsihampaan, ja pitäkää ikään kuin toisistanne huolta. Kiitos. Kiitos paljon, Anna-Mari. Nyt on aika siirtyä sitten
kysymyksiin, keskusteluun, ja niitä on tuolta jo somen kautta tullut, ja nyt vaan kaikki somesormet kuumaksi ja kysymyksiä tulemaan, ja tänne varmaan nopeasti sitten tästä näin voi ruveta poimimaan näitä, että mitä tänne tulee, mutta nyt tässä on tämä yksi tällainen kysymys. Uskotko, että valinnanvapaus parantaa sote-palveluiden saatavuutta ja palveluiden laatua? Ja tämä on teille yleisö myöskin vastattavaksi, ja sen takia ehkä toivonkin, että meidän arvon puhujat eivät vielä tähän anna suoraan kädeltä vastausta, koska ettei käy sillä tavalla kuin valinnanvapauslausuntoja, kun pyydettiin, niin kuin Kuntaliitto oli oman lausuntonsa antanut, niin sen jälkeen tuli 300 samanmuotoista lausuntoa kunnilta. Mutta tätä kysymyksiä, jos mä nyt oikeastaan aloitan itse tässä näin, musta olisi kiva kuulla, kun te olette siellä kädet savessa sen uudistuksen toimeenpanon valmistelun keskellä. Ja mä oon joskus tätä miettinyt, ja mulla on siis historia, että mä oon ollut THL:ssä Innokylä-töissä, ja siellä sitten se kantava ajatus Innokylässä on se, että levitetään toimintamalleja niin, että ne asiat, joita jossain muualla on kehitetty, voidaan ottaa hyödyksi jossain toisessa paikassa, ja ikään kuin tällä tavalla myöskin, että pyörää ei tarvitse keksiä joka paikassa uudestaan, niin teidän valmistelusta ja kokemuksista, että miten te näette tämän asian, kuinka paljon te teette yhteistyötä muiden maakuntien kanssa, ja kuinka paljon esimerkiksi teiltä on tultu kysymään, että miten te olette tuon tehneet, voisimmeko mekin hyötyä tästä? Mites Kanta-Hämeessä? Tehdään todella paljon yhteistyötä muiden maakuntien kanssa, ja meillä on siihen olemassa olevat rakenteet tähän keskusteluun, eli meillä on maakuntajohtajien kuukausittainen kokous, ja sitten lisäksi vaihdetaan ajatuksia muutenkin. Eilenkin sain sapiskaa multa johtajaporukalta yhdestä asiasta, missä Kanta-Häme otti ehkä hiukan etunojaa, ja ollaan tyytyväisiä omaan ratkaisuun, mutta kaikki eivät sitä tykänneet. Eli me saadaan välitön palaute tulee omilta. Ja sitten lisäksi tiedän, että muutosjohtajilla on oma verkostonsa, jotka tiiviisti pitää yhtä, ja kyllä me siitä ollaan lähdetty, että ei meidän tietenkään kannata kaikkien aina keksiä samaa asiaa uudestaan, vaan hyödynnetään hyviä ratkaisuja. Ja tässä näin isossa muutoksessa, missä taas sitten vaikka lainvalmistelijat ei ole mitenkään pystyneet ennakoimaan eteen tulevia detaljikysymyksiä, niin se olisi tosiaan hölmöyttä edetä laput silmillä ja hyödyntämättä muiden malleja. Joo, just näin. Mitenkäs Timo Uudenmaan valmistelussa? Mitenhän tähän nyt vastaisi? Sanotaan niin, että Uusimaa on kolmasosa Suomea ja PKS siitä sitten 75%, niin ei meillä ole oikein sellaista paikkaa, mitä hirveästi käyttäisi benchmarkkina, koska nämä mittasuhteet on niin erilaisia. Mutta menen sitten tuohon. Kyllä teemme ja täytyy tehdä, koska ihan turha 18 maakuntaa on monistaa, tai siis keksiä omat ratkaisun, vaan ne pitää monistaa. Järjestelmätason ratkaisut pitää olla siellä monistettavissa. Suuri osahan niistä tulee kansallisella tasolla, sen takia on nämä valtakunnalliset ryhmät. Mutta sitten jos mietitään, että missä aidosti tapahtuu se palvelujen parantaminen, se tapahtuu siellä asiakkaan, potilaan ja työntekijän rajapinnassa, tiimeissä, mikrotasolla. Ja tämäkin tilaisuus on tietysti sellainen, että ihmiset benchmarkkaa toistensa tekemisiä. Täällähän kuullaan, miten naapuri tekee, naapurimaakunta tekee. Että kyllä pitää kuunnella, että miten tekee toiset maakunnat tätä maakuntauudistusta, ja pitää oppia puolia toisin. Mutta ei se meidän tekeminen, sote-muutosjohtajien tekeminen riitä. Se on pisara meressä, tyynessä valtameressä, kun ne parantamiset tehdään sit loppupelissä siellä kentällä ja asiakasrajapinnassa, ja niitähän tehdään sit koko 19 vuosi. Niin kuin tuossa mun jutussa oli, niin se 19-27 on sitä toteuttamista. Nyt me luodaan vaan puitteet. Kyllä, joo. Hyvä, kiitoksia tästä. Sitten yleisöstä kysymyksiä. Meillä on täällä mikrofonin kantajia, jotka sitten sieltä ensimmäinen kysymys. On kiitoksia Juutisen Anna-Mari Kuopiosta. Olisin jatkanut tästä valinnanvapausasiasta
asiasta vielä sen verran, ja kun Pasi sanoi, puhuit tästä Innokylästä ja meidän, sanotaanko, että pikkuhiljaa te olette herättänyt meissä sen vimman jakaa niitä toimintamalleja, eikö lie tuhat jo Innokylässä mallia, jonka voi sieltä parastaa ja varastaa itse kukin, mutta jos me ajatellaan valinnanvapaustuottajia, jotka ihan selvästi on terottamassa kynsiään sillä, että miten sitten osataan niitä asiakkaita kalastella sinne omiin leipiin, joka taas meille julkisille palveluntuottajille on hyvinkin vieras lähestymistapa. Niin mä kysyn, että miten käy meidän hyvien käytäntöjen levittämisen sen jälkeen, kun niin kuin tavallaan toimintamallit onkin valinnanvapaustuottajien jotenkin omaisuutta ja halutaan niin kuin varmistaa, että tämä malli toimii tässä meille. Niin mä sanon, että miten ne ajatukset tästä jakamisesta ja yhteisestä hyvästä toteutuu, kun mennäänkin sinne kunnon pelikentälle. Haluatko jompikumpi vastata? Kun mennään kunnon pelikentälle, niin kyllä se vaan on niin, että kilpailuetua yrittävät saada kaikki. Ja se kilpailuedulla saadaan asiakkaat hakeutumaan. Nämä markkinatalouden pelisäännöt, ne pelaa ihan 100% myös sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa sitten, kun ne markkinat avataan. Sen takia sanoin, että trimmataan omat järjestelmät kuntoon, ja sitten ne laitetaan markkinoille sen verran, kun säädökset edellyttää. Sitten asiakkaat saa valita ja pidetään huolta siitä, että ne sosiaalihuollon viranomaistoiminnat ja se palvelu, mikä pitää olla turvallisuuden ja yhteiskunnan infran takia eri puolella Suomea toiminnassa ajatuksena päivystyksestä, mutta hoidetaan se sitten siellä liikelaitoksen puolella ja siellä ne hyvät käytännöt, niitä on helpompi sitten benchmarkata läpi Suomen, mutta sitten siellä suoran valinnan tai setelivalinnan puolella, niin siellä halutaankin, että joku keksii uutta ja joku on parempi ja sitten taas toinen yrittää olla parempi. Siihenhän tämä perustuu tämä valinnanvapaus. Tai ylipäätänsä valintaoikeus. Ja sitten tärkeintä on mitata tavalla tai toisella sitten tätä valinnanvapauden palvelua, huolehtia, että tietotuotanto toimii, että ihmiset aidosti pystyy valitsemaan. Ja semmoista, mitä ei voi mitata ollenkaan ja mistä ei voi infota ihmisiä, niin se on sitten siellä liikelaitoksen puolella. Joo, tuossa kattelin Twitter virtaa ja niin jos mä jatkan tästä näin Timolla kysymyksen, siellä oli kysyttiin, että miten otat rivimiehen valmisteluun mukaan tai sairaanhoitajan vahtimestarin, miten nämä tulevat mukaan valmisteluun? Siis meillähän on siis laaja valmistelukoneisto tällä hetkellä kentällä, siis tarkoitan kunnissa ja kuntayhtymissä. Yritetään pitää kaikki mukana niin, että he ymmärtää, mitä tässä ollaan tekemässä. Mutta eihän meitä siis maakuntaliitossa tai tulevassa maakunnassa tuossa lokakuussa ole kuin muutamia kymmeniä. Mutta yksittäiset työntekijät lähtee tähän mukaan niin, viitaten äskeiseen puheenvuoroon, että he ymmärtää tätä, että he tietää, mihin ollaan menossa, että tämä näkymä on riittävän selkeä, ei tuommoinen labyrintti, että tuossahan on paljon tekemistä. Ja tietysti se, että me turvataan kaikille työpaikkaa. Eli alkuvaiheessa on, siis tarkoitan sitä, että turvaamme työpaikan liikkeen luovutuksella, ettei tapahdu mitään sellaista, että meidän työntekijät jotenkin siirtyisivät pelokkaaseen tilaan ja heidän se työn imu tai työhyvinvointi vähenisi yhtäkkisesti. Eli tätähän nimenomaan tehdään niin, että kaikki on mukana, ettei tapahdu mitään äkkirysäystä, koska se taas vaarantaa sitten ihmisten palvelut. Kaikki on mukana. Anna-Mari, kun sä puhuit tästä johtamisesta, täällä on kysymys, että millainen haaste on jalkauttaa tiedolla johtaminen kaikkialle soteen? Aika paljon löytyy vielä sähköpostien printtaajia. Miltä tämä näyttää teidän valmistelussa? Miten olette ajatelleet turvata tämän? Se on ihan niin kuin fundamentaalinen kysymys, että kuinka se hoidetaan ja kuinka saadaan niin kuin mahdollisimman reaaliaikaisesti se tuki, mitä niin kuin se informaatiotuki, mitä siinä johtaja tarvii, mitä johto tarvii, mitä päätöksenteko tarvii. Ja siihen on tietysti olemassa joitakin niin kuin järjestelmiä, kaiken aikaa kehitetään, ja tämä on ihan kansallinen kysymys, ei pelkästään Kanta-Hämeen. Ja uskon, että
tai luotan siihen, että jälleen yhdessä, ei pelkästään meidän maakunnassa, vaan että yhdessä yksityisten toimijoiden kanssa ja yksityisten, toisin sanoen näiden järjestelmien tarjoajien kanssa ja kansallisen valmistelun kanssa löydetään sellaisia malleja ja ratkaisuja, joilla niin kuin meillä on kännykässä eväitä siihen, että me tiedetään mihin käyrät sojottaa ja pystytään nopeasti reagoimaan, että summat on suuria, mutta niin ei se tietysti vielä, sitten täytyy tulkita se vielä, että me saadaan lukuina tietoa, niin se ei vielä riitä, että mutta siis iso haaste, mutta uskon siihen, että siihen löydetään eväät, kaiken aikaa kehittyvää. Kyllä. Ei se varmaankaan mahdotonta ole, mutta siihen tarvitaan paljon erilaisia asioita. Hyvä. Olisiko yleisössä kysymyksiä? Suomalaiset on sellaisia, että ne ei uskalla kysyä. Kun mä istun tuolla, mä en ikinä kysy mitään. Nyt mä ehkä joskus kysyn enemmän, mutta en mä uskaltanut ikinä kysyä mitään. Aika hassua. No, täällä kuitenkin tulee Twitteristä koko aika niin. Kaikenlaista. Ne uskaltaakin kysyä tuolta. Kyllä, ja sen takia siis teknologian ratkaisu moneen asiaan, kuten myöskin tähän tiedolla johtamiseen ja sen arkipäivän, että myöskin se sähköpostin printtaaja sitten on tietojohtaja. Meillähän on täällä THL-tietojohtaja, onkohan, hän ei varmaan ole kuitenkaan näitä sähköpostin printtaajia. Toki pipoakaan en ole THL-aikoina, niin hänen päässään nähnyt sisällä. Palataan nyt sitten takaisin siihen kysymykseen, joka tässä session alussa oli, eli mitenkäs se nyt tarkalleen menikään, että parantaako valinnanvapaus sote-palveluita, niiden laatua ja saatavuutta? Uskotko, että valinnanvapaus parantaa sote-palveluita, palveluiden saatavuutta, palveluiden laatua? Twitteristä kannattaa käydä katsomassa niitä vastauksia, joita täällä oli. Siellä oli sekä puolesta että hieman sellaista skeptistä, mitä tuossa nopeasti satoin huomaamaan, mutta kun aika käy, niin itse asiassa pyydän teiltä lyhyet kommentit, puheenvuorot, kuinka te näette tämän? Ja jos vaikka Anna-Maria aloitat. Joo, kiitos. Mä uskon, että parantaa, mutta sitä en ole varma, että syntyykö siitä lisäkustannuksia, saattaa syntyä. Ja sitten toinen asia, että oleellista on se siirtymäaika tähän vapaa-valinnan maailmaan, että sen pitäisi olla riittävän suuri, jotta me pystytään sopeuttamaan tämä, vähän niin kuin tuossa Timo aikaisemmin kuvasi, että heidänkin ajattelutapa, niin tällä hetkellä aika ei näytä riittävältä, mutta toivotaan, että se ratkaisu löytyy vaikka sieltä vapaa-valinnan pilottimallista, mikä nyt on ollut keskustelussa. Miten Timo näet tämän? Kirjoitin tuossa erään lehden pääkirjoituksen, että parantaa, niin en ole nyt siitä sitä mielipidettä muuttanut. Ei se ole mikään mielipide. Itse asiassa meillä on maailmalta sosiaali- ja terveystieteellistä, taloustieteellistä näyttöä siitä, että parantaa saatavuutta, parantaa jonkin verran laatua. Choice and competition Briteissä parantaa laatua myös julkisen järjestelmän kilpailun piirissä, tai sanotaan valinnanvapauden piirissä, jossa toimijat ovat julkisia, parantaa. Ja se täytyy vain tehdä sillä tavalla, että se järjestäjä pystyy aidosti järjestämään sen palvelujärjestelmän ja verkoston niin, että aito valinnanvapaus toteutuu ja myös niin, että sitä ohjataan riittävästi, sitä järjestelmää. Mä luulen, että näihin mahdollisuuksien sanoihin on hyvä lopetella. Ja itse asiassa meidän session puhujien näkökulma on se, että kyllä tällä voidaan saada jotain parempaa. Toivottavasti se innostaa teitä edelleen jaksamaan, tekemään ja innostumaan yhä enemmän tästä sote-uudistuksesta ja siihen tehtävästä työstä. Kiitän puhujia. Kiitoksia oikein paljon. Kiitos.